Kiitos. Mukava tulla tällaisen ylöskohottavan puheenvuoron jälkeen tänne eteen. Ihan heti huomaatte, että otsikko on hiukkasen muuttunut, mutta periaatteessa samasta asiasta on kysymys ja kerron kohta, että miksi se on muuttunut. Eli tosiaan olen Anni Mäkinen ja Helsingin kaupungilla töissä tätä nykyä neuvolan osastonhoitajana. Kerron teille tällaisesta pienestä tutkimuksesta, joka tehtiin viime vuoden ja tämän vuoden aikana Helsingissä liittyen laajaan terveystarkastukseen. Vähän niitä tuloksia, mitä siellä saatiin esille. Eli laajasta terveystarkastuksesta ei varmaan tarvitse ihan hirvittävän tarkasti teille puhua. Te kaikki tiedätte, mitä laaja terveystarkastus tarkoittaa ja mitä siellä on tarkoitus tehdä ja saada aikaan. Mutta se, että ne oli ne kriteerit sille, että jotain tarkastusta voidaan kutsua laajaksi terveystarkastukseksi, oli ne, että siihen terveystarkastukseen kutsutaan lapsen molemmat vanhemmat. Oikeastaan Helsingissä me puhutaan siitä, että lapsen kaikki vanhemmat, koska vanhempia voi olla enemmänkin kuin se kaksi. Perhe tietenkin itse päättää, ketkä tulee paikalle. Ja terveystarkastuksen tekee terveydenhoitaja tai kätilö ja lääkäri erillisillä tai yhteisillä vastaanotoilla. Ja sitten, että siinä terveystarkastuksessa sen lisäksi, että siinä seurataan äidin ja sikiön ja lapsen myöhemmässä vaiheessa sitten kasvua ja kehitystä, niin selvitetään koko perheen terveys ja hyvinvointi. Näin kun tapahtuu, niin laaja terveystarkastus toteutuu. Se, mitä siellä laajassa terveystarkastuksessa myöskin on tarkoitus tehdä, niin on löytää perheen mahdollinen tuen tarve ja miettiä perheen kanssa yhdessä, että mitä se lisätuki heille sitten olisi. Ja yksi tosi olennainen asetuksen tuoma asia siinä laajassa terveystarkastuksessa on se, että perheiden toivotaan valmistautuvan siihen etukäteen kotona miettimällä omia elintapojaan, arjen voimavarojaan ja pohtimalla niitä kysymyksiä. Tämä laaja terveystarkastus, niin kuin täällä on oikeastaan tänäänkin jo muutaman kertaan se sanottu, niin vastaa niihin vaatimuksiin, että neuvolatoiminnan pitäisi tunnistaa perheiden yksilöllinen tuen tarve ja varhain ja tarjota sitä tukea tosi varhain. Ja me tiedetään, että nämä laajat terveystarkastukset toteutuu ajallisesti lähes kaikissa Suomen kunnissa niin kuin asetuksen mukaan. Ja tiedetään se, että perheet pitää niitä tarkastuksia hyödyllisinä ja sekin tiedetään, että terveydenhoitajat pitää laajoja terveystarkastuksia merkittävinä asioiden puheeksi ottamisessa ja tarpeiden tunnistamisessa. No sitten, tämä ei ole teille vierasta asiaa, mutta sinne laajan terveystarkastuksen toteuttamista varten on kehitetty näitä puheeksi ottamisen välineitä. Ja ne on tällaisia voimavaralähtöisiä ja on tarkoitus tietenkin, että perhe etukäteen kotona niitä välineitä käyttäisi. Eli arjen voimavaralomakkeet, päihdekysely ja neuvokasperhekortti elintapojen pohtimiseen. Nämä on meillä Helsingissä meidän prosessiin kirjattu ja niitä meillä pitäisi käyttää. Ja tavoitteena se, että perhe tosiaan omasta elämästään kävisi, sen vanhemmat kävisi oman keskustelun, että missä me mennään. Ja sitten ottaisivat neuvolan vastaanotolla puheeksi ne asiat, jotka se perhe kokee tärkeänä. Mutta tässä on meillä ammattilaisilla tosi tärkeää puheeksi ottamisen vastuu. Eli että jos vanhemmat ei vastaanotolla ota mitään puheeksi, niin siitä huolimatta me muutama varmistava kysymys tehdään, että annetaan tilaa sille asialle. No, tätä sitten tosiaan lähdin tutkimaan omiin opintoihini liittyen ja jouduin vähän selittelemään sitä, että miksi valitsin tällaisen aiheen, kun tämä oli niin kovin työelämälähtöinen ja oman työnikin näkökulmasta tärkeä, mutta siihen me päädyttiin sitten yhdessä yliopistossa ohjaajien kanssa, että laaja terveystarkastus on kuitenkin niin uusi koko maata tarkoittava, kattava toimintamalli, ja siitä ei vielä liian paljon tutkimusta ole, että se on tärkeää ottaa tutkittavaksi. Ja sitten tämä osallisuuden näkökulma, jota mä lähdin ensin tutkimaan voimaantumisen näkökulmana, mutta kun mittarin nimi muuttui matkalla, niin mun piti muuttua sitten itsekin miettimään enemmän osallisuutta kuin voimaantumista. Niin
osallisuudesta tiedetään, että kun vanhemmat kokee osallisuutta perheessään tai palveluissa tai yhteiskunnassa, niin se lisää sen koko perheen hyvinvointia, eli niiden lasten hyvinvointia myöskin. Ja se tiedetään ihan niin kuin aikaisemmista tutkimuksista, että osallisuuden kokemukseen vaikuttaa tietysti jokaisen ihmisen omat ominaisuudet ja erilaiset tarpeet, mutta sitten vaikuttaa myös se, miten me ammattilaiset kohtaamme sen perheen ja minkälaisia välineitä meillä on käytössä. Ja vanhempien näkökulmasta näistä ei löytynyt vielä tutkimustietoa puheeksi ottamisen välineistä, niin se puolusti sitä, että miksi sitten lähdin sitä asiaa tutkimaan. Ja tämä oli tämmöinen kaksiosainen tutkimus, josta ensimmäisessä osassa tutkittiin tätä vanhempien osallisuusasiaa aika itsenäisesti, ja siitä on tulossa Tiedelehteen artikkeli, ja toisessa lisäosassa tutkittiin sitten näitä puheeksi ottamisen välineitä. Tämä tutkimus tehtiin viime vuoden elokuun alusta, ja se tiedon keruuaika jatkui tämän vuoden tammikuun loppuun, ja siinä aikana meillä Helsingissä käy 18 kuukauden ikäisiä lapsia, jotka tähän tutkimukseen nyt sitten otettiin mukaan, niin käy 3000 perhettä. Eli tuosta näette, että kyselyyn rekrytoitiin 312 vanhempaa ja heistä siihen vastasi 86, että tämä on tämmöinen pikkuinen tutkielma. Ja tutkimus tehtiin anonyymisti, eli tunnistetietoja ei kerätty ja pääasiassa sähköisellä kyselyllä. No minkälaisia mittareita mä käytin siinä asiassa, ja että sitä vanhempien osallisuutta ja kohdatuksi tulemista sitten voitiin mietiskellä, niin tällainen GFES-mittari, eli vanhempien osallisuutta mittaava geneerinen vanhempien osallisuusmittari, joka on kehitetty 90-luvun alussa Yhdysvalloissa mittaamaan tunne-elämän häiriöistä kärsivien lasten vanhempien osallisuutta perheessä ja palveluissa ja siinä järjestelmässä. Ja sehän tietysti, jos tuon ihan nyt englanniksi sanon, niin se on Family Empowerment Scale, ja mun mielestäni se empowerment oli voimaantumista, ja sen takia sitä voimaantumiskäsitettä lähdin silloin aluksi miettimään, mutta monialainen asiantuntijaryhmä on suomentanut sen mittarin, ja siinä vaiheessa se sitten suomennettiin geneeriseksi osallisuusmittariksi. Mutta tätä mittaria on muokattu ja tutkittu ja katsottu, että se sopii nykyisellään se mittaa, mitä sen on tarkoituskin mitata, ja se sopii monenlaisten pikkulapsiperheiden vanhempien osallisuuden mittaamiseen, eli ihan tavallisten perheiden vanhempien osallisuutta mittaamaan. Tässä mittarissa on 3 ulottuvuutta, osallisuus perheessä, palvelutilanteessa ja palvelujärjestelmässä, ja vanhemmat vastaa siellä tällaisen Likert-asteikon kysymyksiin, eli 1 täysin eri mieltä ja 5 täysin samaa mieltä. Mutta tässä mun pienessä tutkielmassani siitä käytettiin vain 2 ulottuvuutta, eli sitä vanhempien osallisuutta perheessä ja vanhempien osallisuutta palvelutilanteissa. Ja mitä se osallisuus perheessä ihan sitten tarkoittaisi tai mitä se arvioisi, niin se arvioi sitä vanhemman kykyä tukea lapsen kasvua ja kehitystä, vanhemman ymmärrystä lapsen vahvuuksista ja heikkouksista ja selviytymistä lapseen liittyvissä pulmatilanteissa, pärjäämistä vanhempana, valmiutta uusien tietojen ja taitojen hankkimiseen ja avun pyytämiseen. Ja tämähän nyt on, kuulostaa hyvinkin neuvolatyöltä sitten. Ja osallisuus palvelutilanteessa arvioi vanhemman tietämystä ja ymmärrystä lapsensa palveluista, niiden tarpeesta ja saamisesta sekä oikeuksista palveluihin liittyen. Lisäksi se arvioi sitä, mikä on vanhempien kyky toimia lapsen palvelujen saamiseksi ja laadun varmistamiseksi, sekä sitten taas kykyä toimia yhteistyössä työntekijöiden kanssa. Ja sitten tämä kohdatuksi tuleminen oli mulle itselleni tosi tärkeä kysymys, ja mä halusin sitäkin selvittää. En löytänyt siihen hätään sitten selkeästi sellaista mittaria, valmista mittaria, niin sitä tutkittiin 11 väittämän avulla. Ja ne väittämät tietysti perustu aikaisempiin tutkimustuloksiin, ja ne liittyy ammattilaisten ajankäyttöön, asiantuntijatietoon, kiinnostukseen, ymmärrykseen ja tarjottuun tukeen. Ja niihin vastattiin samalla tavalla 5-portaisen Likert-asteikon avulla. Tausta muuttui ja kysyttiin vanhempien suhdetta lapseen, eli äiti, isä, joku muu, ja ikää ja koulutusta, siviilisäätyä, parisuhteen kestoa ja sitä, että oliko se 1,5-vuotias lapsi perheen vanhin.
Sitten kun tämä oli tämmöinen kaksiosainen tutkimus, niin siinä kysyttiin enemmänkin taustatietoja. Eli et ketkä vanhemmista tai ketkä perheistä oli yleensäkin osallistunut näihin laajoihin tarkastuksiin raskauden aikana 4 kuukauden iässä ja 1,5 vuoden iässä. Sitten kysyttiin sitä, että miten siihen terveystarkastukseen oli valmistauduttu. Eli oliko päihteiden käyttöä, elintapoja ja arjen voimavaroja pohdittu. Sitten kysyin siitä, että onko erillis- vai yhteisvastaanotto ja mistä perhe sai kutsun terveystarkastuksen, eli sitä meidän prosessin toimivuutta Helsingissä. Sitten, että kenen näkökulmasta asiasta keskusteltiin ja saiko perhe tarvitsemansa tukea ja oliko terveystarkastus perheelle hyödyllinen. Ja tämä kaikki aineisto sitten tilastollisesti siellä pyöriteltiin ohjelmistoissa. Tausta muuttui sitä pikkasen, että vastaajista suurin osa oli äitejä, eli 91%. Mikä on harmillista, että isät ei sitten, vaikka heitä vastaanotolla olikin mukana, niin eivät sitten innostuneet vastaamaan. Suurin osa vastaajista oli 31-35-vuotiaita ja puolisot oli vähän vanhempia. Vastaajista 78% oli naimisissa ja avoliitossa 17%, eli eronneita ja naimattomia oli 5%, mikä on aika niin kuin, vähän helsinkiläisittäin. Ja nämä oli pitkiä parisuhteita. Suurimmalla osalla se oli kestänyt yli 10 vuotta. Ja yli puolet vastaajista oli, tai tämä 1,5-vuotias lapsi oli suurimmalle osalle perheen esikoinen. Vastaajien pääasiallisin koulutus oli yliopistokoulutus tai opisto- ja ammattikorkeakoulutasoinen koulutus. Puolisoiden koulutus oli yliopisto tai peruskoulu, lukio ja ammattikoulutus. No sitten taustamuuttujista. Eli laaja terveystarkastus kokonaisuudessaan, ja se kokonaisuus oli selitetty perheille siinä lomakkeessa, eli se oli se valmistautuminen ja sitten terveystarkastus neuvolassa, niin se oli perheen kannalta hyödyllistä noin 60%. Tarpeetonta vastasi 30% vastaajista, ja jotain muuta 11, ne oli sellaisia avovastauksia, missä kerrottiin joko kauhukokemuksia tai sitten ihan hyviäkin kokemuksia, mutta ne meni jo tuohon joukkoon jotain muuta. Ja erilliset vastaanotot näistä vastaajista, niin heillä oli 73%. Yhdessä sen oli vastaanoton tehnyt lääkäri ja terveydenhoitaja samalla vastaanotolla, niin 15%. Ja vaikka tämän piti olla niin, että tähän vastataan vasta sit lääkärin tarkastuksen jälkeen, niin 12% oli vastannut kuitenkin ennen sitä lääkärin tarkastusta. No sitten äidit oli osallistunut lähes kaikkiin tarkastuksiin lapsen kanssa. Eli nelikuistarkastukseen 97% ja 1,5-vuotistarkastukseen 92%. Isät oli tässä otoksessa niin yleisimmin mukana 4 kuukauden terveystarkastuksessa, että aikaisemmista tiedetään, että isät on yleisimmin siellä raskauden aikaisessa laajassa, mutta tässä joukossa se oli nyt näin. Eli noin puolessa nelikuistarkastuksissa niin isät oli mukana. Ja se, että mistä perheet oli saanut sen laajan terveystarkastuksen kutsun, niin edellisellä käynnillä 60%. Keskitetystä puhelinpalvelusta 20% ja 20% ei ollut saanut kutsua ollenkaan, ja se kannattaa muistaa, kun noita tuloksia tuolla sitten mennään eteenpäin. No sitten sitä osallisuusasiaa, eli vanhempien osallisuus perheessä, se näyttäytyi tässä aineistossa, että se oli vanhemmilla vahvaa. Ja kaikki vastaajat sanoivat, että he pyrkivät omaksumaan tapoja, jotka tukevat lapsen kasvua ja kehitystä. Ja lähes kaikki sanoivat, että heillä on luottamus omiin kykyihin auttaa lasta kasvamaan ja kehittymään sekä huomioimaan lapsensa vahvuudet ja heikkoudet. Ja sitten ihan melkein 100%, eli 97% oli perhe-elämä hallinnassa ja he hankkivat tarpeellista tietoa ja ymmärsivät sen lapsen rajoitteet. Sitten siellä oli 7% näistä vastaajista, jotka vasta sanoivat, että he ei pyydä apua tarvitessaan. Eli se on varmaan porukka, joka pitäisi huomata sieltä. Ja osallisuus palvelutilanteessa, eli se oli se, että miten niihin palveluihin osaa hakeutua ja miten niitä osaa vaatia ja miten siellä osataan olla yhteistyössä, niin se oli myös melko vahvaa. Ja 93% vanhemmista haki omaehtoisesti palveluja perheelleen. Ja 91% kykeni päättämään lapsensa palvelujen tarpeesta ja 86% vastasi, että he tietää oikeutensa näiden asioiden päättämistilanteissa.
Mutta sitten kuitenkin 20% vanhemmista ei antanut palautetta palvelusta tai koki, että omat ja työntekijän mielipiteet eivät olleet yhtä tärkeitä päätöksiä tehdessä. No sitten niiden taustamuuttujien, joita oli aika pitkä jono siellä, niin niiden yhteys tähän vanhempien osallisuuteen. Eli tässä pikkututkimuksessa ei tietenkään voitu syy-seurauksia miettiä, kun tämä oli nyt kertaluontoisesti, ei mitattu ennen ja jälkeen tilannetta, mutta että näitä asioita, jotka oli yhteydessä toisiinsa, niin löytyi tällainen, että parisuhteessa olevien vanhempien osallisuus palvelutilanteissa oli vahvempaa kuin yksin elävien vanhempien. Ja osallisuuden palvelutilanteessa ja vastaajan oman koulutuksen välillä oli merkitsevä yhteys siten, että matalammin koulutetut kokivat voimakkaampaa osallisuutta kuin yliopistokoulutetut. Ne kaksi löytöä siellä oli, muilla taustamuuttujilla ei ollut yhteyttä tähän osallisuuskysymykseen. No sitten laajan terveystarkastuksen ja siihen valmistautumisen yhteys vanhempien osallisuuteen, eli kun me oltiin kysytty sitä, että miten siihen on valmistauduttu, niin osallisuus perheessä oli yhteydessä laajaan terveystarkastukseen valmistautumiseen. Ja se näkyi siten, että etukäteen yhdessä valmistautuneet vanhemmat kokivat vahvempaa osallisuutta perheessä kuin ne, jotka olivat valmistautuneet yksin tai eivät olleet valmistautuneet ollenkaan. No sitten tähän, että laajassa terveystarkastuksessa kohdatuksi tuleminen ja osallisuuden yhteys siihen. Vanhemmat koki tässä aineistossa tulleensa melko hyvin kohdatuiksi. He sanoivat, että heidän asioistaan oltiin aidosti kiinnostuneita, melkein 90% vastattiin näin. He saivat riittävästi tietoa lapsensa kehityksestä ja saivat riittävästi terveydenhoitajan aikaa. Ja keskustelussa oli oltu tasavertaisia, ja se oli 83% mielestä. Heikoimmat tulokset, heikoimmin kohtaamisessa toteutui tiedon saaminen parisuhteen asioista. Eihän sekään nyt kamalan huono ole, kun se oli 81%, mutta sitä voi miettiä. Ja sitten vanhemmat vastasivat, että siitä, että mistä he saa tarvitessaan apua, niin siitä saatiin 79% mielessä riittävästi tietoa. Sitten osallisuuden ja kohdatuksi tulemisen yhteys näkyy sillä tavalla, että osallisuus perheessä ja kohdatuksi tulemisen välillä oli tilastollisesti kohtalainen yhteys ja osallisuutensa vahvemmaksi kokevat tunsivat tulleensa myös paremmin kohdatuiksi terveystarkastuksissa. Syy-seuraussuhdetta emme voi sanoa, mutta tämän se aineisto näytti. Osallisuuden palvelutilanteessa ja kohdatuksi tulemisen välillä havaittiin tilastollisesti voimakas yhteys, eli vahvempaa osallisuutta kokeneet tunsivat tulleensa myös paremmin kohdatuksi terveystarkastuksessa. No sitten sitä, että miten niihin siihen laajan terveystarkastukseen valmistauduttiin, niin vanhemmat käsitteli asioita yhdessä 64%. Vanhempi käsitteli asioita yksin 16%. Ja vanhemmat eivät käsitelleet asioita etukäteen, niin on 20%. Ja se oli se 20% sitä porukkaa, joka ei ollut saanut mitään kutsua, mutta mä voin jo tässä sanoa, että ei se ollut sama porukka. Olisi tehnyt mieli sanoa, että yksi yhteen, mutta ei se mennyt. No sitten, mites kotona keskusteltiin päihdeasioista, niin alkoholin käytöstä kaikkein eniten, mutta kaikesta muustakin, kun meillä on laajennettu päihdekysely käytössä täällä, se on HUSin ja pääkaupunkiseudun yhteinen kysely, niin siinä kysytään alkoholiaudit, tupakoinnista Fagerströmin testi, nuuskaaminen, kysytään nuuskaatteko vai ette, ja huumeiden ja lääkkeiden väärinkäytöstä on kanssa siinä kysely. Niin kaikista oli perheissä keskusteltu. Tämä on mielenkiintoista, että mitä sitten perheet vastaa, että mitä se keskustelu vastaanotolla perheen kannalta on hyödyllistä 6% kohdalla, tarpeetonta 65% kohdalla ja sitten, että vastaanotolla ei keskusteltu päihteistä lainkaan. Vaatisi vähän jatkopohtimista, että lähtikö se siitä perheen, että nähtiin, että ei ole tarvetta vai ohitettiinko se asia. No, tämä on kipeä kysymys meillä Helsingissä, tämä neuvokas perhekortin käyttö. Meillähän on ohjeistettu, että se annetaan raskauden aikana ja sitten se siirtyy sinne lapsen neuvolakortin väliin ja noin poispäin. Mutta kotona sen avulla keskusteli 16% vanhemmista. Ilman neuvokaskorttia elintavoista oli keskustellut 12% vanhemmista ja sitten oli se kysymys, että oliko sitä korttia saatu, niin ei oltu saatu yli puolessa tapauksista.
Ja sitten, että oliko elintavoista keskustelu perheen kannalta hyödyllistä siellä neuvolassa, niin kuitenkin noin 20% mielestä se oli hyödyllistä, tarpeetonta 43% mielestä ja vastaanotolla ei keskusteltu elintavoista 31% mielestä. Tämä on mielenkiintoista, kun me olemme terveydenhoitajia, niin miten. Mutta siis asiahan siellä on paljon ja jos perheen tarpeesta lähdetään, niin tämä voi olla ihan hyväkin, että näin tapahtuu, mutta pitää pysähtyä miettimään. Tämä, että miten arjen voimavaroista on keskusteltu kotona, niin tämä on mun mielestä tosi tärkeä ja meidän hyödyllistä huomata ja muistaa. Se on tärkeää, että me niitä voimavaralomakkeita oikein markkinoimme perheille. Ei niin, että täyttäkää tämä ja tuokaa se tänne ja sitten katsotaan, mikä on rasti ruutu, vaan että tässä on nyt teille tilaisuus. Varatkaa hetki aikaa, että juttelette näistä asioista ja jutellaan sitten neuvolassa, mistä tarvitaan. Eli puolet perheistä oli hyödyntänyt niitä lomakkeita. 26% sanoi, että he tutkivat, ei he niitä sitten käyttänyt, ja 10% vastasi, että ei käsitelty ollenkaan asioita. Ja yli puolet sanoi, että oli tosi hyödyllistä keskustella vastaanotolla arjen voimavaroista. 27% sanoi, että ei ollut mitään tarvetta, ja 9% vastasi, että niistä ei keskusteltu ollenkaan. No sitten perheen saama tuki laajasta terveystarkastuksesta. 14% sanoi, että sai tarvitsemansa tukea ja tukea ei tarvinnut 76%. Ja 2% ilmoitti, että olisi tarvinnut tukea, mutta ei saanut. Näistä ei nyt tule ihan 100%, koska vastauksia ei ollut kaikilta. Ja 79% tosiaan ilmoitti, että sai tietoa siitä, mistä saa tarvitessaan apua. Ja sitten kun vanhemmat oli vastannut, että mihin heidät oli ohjattu ja mitä tukea he oli saanut, niin oikeastaan melkein kaikista meidän tukipalveluista, mitä Helsingissä on tarjolla, niin apua oli saatu. No, se, että vanhempien osallisuus perheessä oli vahvaa ja osallisuus palvelutilanteessa ilmeni melko vahvana, niin näitä vastaavanlaisia tuloksia on saatu aikaisemminkin. Ja aikaisemminkin on saatu se tulos perheiltä, että jos perheiden mielipidettä asioihin ei kysytä, niin osallisuus heikkenee. 3/5 perheestä piti näitä laajoja terveystarkastuksia itselleen hyödyllisinä ja samansuuntainen tulos oli lapsiperhekyselyssä 2012. Se taisi olla 4/5 perheestä piti hyödyllisenä, että samaan suuntaan kuitenkin. Mutta selkeästi tässä nyt näkyy se, että laajan terveystarkastuksen toteuttamisen prosessilla, eli sillä, että miten se kutsu annetaan ja mitä siinä, miten se asia markkinoidaan, niin on vaikutusta siihen, miten perheet voi valmistautua siihen etukäteen. Osa perheistä meille jää nyt ilman sitä kutsua, että he ei ole sitten voinut valmistautua, jos he ovat itse sitä nettisivulta löytänyt. Se oli niin kuin aika yllättävää sitten loppujen lopuksi, että kaikkien vanhempien kanssa ei keskusteltu elintavoista tai päihteiden käytöstä, mutta ei nyt tietenkään tiedetä sitä, että oliko se perhelähtöistä, että tiedettiin, että ei siitä ole tarpeenkaan keskustella. Mutta toisaalta sekin, että kun asiat on hyvin, niin jotenkin sitä hyvin olevaakin on hyvä vahvistaa. Tuen saanti toteutui hyvin, mutta siitä huolimatta osa perheistä, se ei ollut iso osa, mutta osa jäi ilman tarvitsemansa tukea. Ja erityisesti se vastaus tuli sitten avovastauksissa esille, että kun on erikielisiä vanhempia, niin sitten sitä omalla kielellä apua ei saa. No, tätä luotettavuuspohdintaa. Tämä osallisuusmittari on luotettava ja väittämät kohdatuksi tulemisesta osoittautu tällä aineistolla ihan luotettavaksi. Tämä tutkimukseen osallistuneiden määrä on niin pieni, että ei tätä nyt kovin paljon voi yleistää, mutta se kertoo tästä, mitä tästä porukasta nyt irtos. Vastaajat oli todella valikoituneita myös Helsingin mittakaavassa. He oli korkeammin koulutettuja, iäkkäämpiä ja tyypillisemmin kiinteässä parisuhteessa eläviä kuin meidän koko popula yleensä, mutta sitten taas kun katsoi näitä aikaisempia neuvolatutkimuksia, niin hyvin samansuuntaisesti ne perheet vastaa. Eli tämä on ehkä se tyypillinen porukka, joka näihin lapsiperhekyselyihin vastaa. Äitien ja isien välillä ei tullut mitään eroja näissä asioissa, saattaa johtua siitä, että isiä vastasi niin vähän. Me tiedetään, että osallisuudessa on äitien ja isien välillä suurta eroa, ja se ero menee niin, että äidit kokee osallisuutta perheessä vahvemmin kuin isät esimerkiksi. Se oli
se tässä tuli esille, että naimattomat tai eronneet tunsivat kykynsä vaikuttaa lapsensa palveluihin heikommaksi kuin parisuhteessa elävät. Ja aikaisemmin on huomattu se, että laajasta terveystarkastuksesta jää pois tyypillisimmin yksinhuoltajat. Yllättävä tulos oli mun mielestä se, että vähemmän koulutetut kokivat voimakkaampaa osallisuutta palvelutilanteessa kuin yliopistokoulutetut, mutta sehän voi kertoa myös hyvästä kohtaamishetkestä, että sitä ei nyt osaa sitten sanoa, että mistä johtuu. Se, että kohdatuksi tuleminen oli yhteydessä osallisuuteen perheessä ja palvelutilanteissa, ja vanhemmat kokivat ammattilaisen olleen aidosti kiinnostuneita ja terveydenhoitajan tarjonneen riittävästi aikaa. Ja tämä tasavertaisuuden kokemus siellä keskustelussa niin on merkittävä, ja se tiedetään, että kohtaamisen laadulla on vaikutusta siihen osallisuuden kokemukseen. Sitten me ei saada unohtaa sitä, että viidennes vanhemmista koki, että vanhemman ja työntekijän mielipide ei ollut tasavertainen sitten kuitenkaan, kun asioita päätettiin. Viidennes kertoi, ettei saanut tietoa, mistä voisi hakea tarvitessaan apua, ja se viidennes sanoi, ettei saanut riittävästi tietoa, että jotain meidän täytyy varmaan miettiä meidän prosessissa vielä. Joo. Eli se, mitä ihan ajattelen johtopäätöksenä tästä pienestä tutkimuksesta ja siitä meidän laajasta isosta neuvolatyöstä, niin se me kaikki tiedetään, että valtaosa meidän perheistä voi hyvin, ja niin kuin ministeri sanoi, että ei korjata sitä, mikä on kunnossa, vahvistetaan sitä, eli vahvistetaan niiden ihmisten jaksamista ja osallisuutta, jotka voi hyvin. Laajaa terveystarkastusta on kehitettävä siten, että mahdollisimman moni vanhempi saa mahdollisuuden valmistautua siihen etukäteen. Eli se tarkoittaa sitä, että me markkinoidaan se asia oikein ja annetaan heille ne välineet, koska me tiedetään nyt sitten, että valmistautuminen lisää osallisuuden kokemuksia. Ja kohtaamisia on kehitettävä siten, että eri elämäntilanteessa elävät vanhemmat kokevat tulevansa kuuluiksi, tasa-arvoisesti kohdatuiksi, tarvittaessa palveluihin ohjatuksi, sekä saavansa tarvitsemansa tiedon muun muassa siitä vaikeasta parisuhteen tukemisesta. Tämmöisiä asioita siitä. Kiitos Anni. Kiitos puheenvuorosta ja onnittelut tutkimuksen tekemisestä ja tutkinnon suorittamisesta. Kiitos. Myös. Se on aina mukava huomata. Varmaan sullekin mielustaa, mutta tässä jäi niin kuin oikeastaan käteen, että mitä se valmistautumisen tärkeys on todella tärkeää näihin terveystarkastuksiin ja miten informoidaan, tiedotetaan, miten kohdataan. No niin, nyt avaan keskusteluun, minkälaisia kommentteja on tähän Annin tutkimukseen. Kysymyksiä. Nostakaa reilusti kättä, niin me pystytään tuomaan mikrofonia. Oliko tulokset yhtään sen suuntaisia, mitä oletitte tai ajattelitte, että tilanne näyttää teidän paikkakunnalla? Mykistäviä tuloksia. Nyt ei taida irrota mitään. Kiitos Anni. No hei, älä mene vielä, Tuovi, ole hyvä. Niin, ihmetyttää tuo, että päihteitä ei oteta puheeksi. Päihteiden käyttöä siis. Oliko sillä viides osa? Ei ollut. Jotain vähän suurempia luku se taisi olla, mutta niin mä sitten mietin sitä, että jos kun kuitenkin ne päihdelomakkeet on täytetty ja ne on tuotu sinne, että jos näyttää siinä, että siinä ei ole mitään, niin sitten ei sitä ole otettu puheeksi. Mutta mun mielestä joka tapauksessa kannattaisi jollakin tavalla kommentoida. Siis mä se olisi ihan hieno asia. Ajattelen näin, että jos on raskana oleva äiti, niin tietenkin niin kuin tietona, että mitkä ovat nämä suositukset. Joo, sehän on puheeksi ottamista ja keskustelun avaamista sillä lailla. No tämä oli tietenkin, tämä kohdistui 1,5-vuotiaiden vanhempiin, ja he sitä 1,5-vuotistarkastusta kävivät. Äitiysneuvolassahan me otetaan jo ensimmäisellä käynnillä päihdeasiat puheeksi, eli se asia tulee joka tapauksessa käytyä. Mutta yhtä hyvin sitten lastenneuvolassa ja siellä 1,5-vuotiaan
vaikka nytten lapsen kokemus päihteitä käyttävän vanhemman örveltämisestä. Kyllä. Joo, kiitos Anni vielä. No, tuolla on yksi kysymys. Otetaanko vielä se? No niin. Viimeinen kysymys. Anni, täällä vielä tulee yksi kysymys. Ota siitä mikrofoni, siitä häneltä Anni, jos et tule tänne ylös. Vietkö tuon mikrofoni ton? Kiitos. Hei, minua jäi epäselväksi, että kuinka pitkä aika oli siihen 1,5-vuotiaan tarkastukseen varattu täällä teillä? Se on 45 minuuttia on se terveydenhoitajan tarkastus ja 20 minuuttia lääkärin tarkastus. Onko ne eri päivinä? Se riippuu eri neuvoloissa eri tavalla. Meillä on hyvin monella tavalla järjestetty se, että voi olla yhtä, mutta siinä oli myös osa niistä, että se oli yhteisvastaanotto ja silloin se on noin 1,5 tuntia. Okei, joo, kiitos. No niin, kiitos vielä. Sitten siirrytään.